ohikulkija. Voisi luulla, että minun ruusni on samanlainen kuin te, mutta se yksinä on kuitenkin kaikkia tärkeämpi, koska juuri minä tein sille tulevaisuuden, koska juuri se lehdintä takoin touko, koska juuri se on minun ruusni. Jää hyvästi. Hyvästi. Nyt kerron sinulle salaisuuteni. Se on hyvin yksinkertainen. Ainoastaan sydämellään näkee hyvin. Tärkeimpiä asioita ei näe silmillä. Tärkeimpiä asioita ei näe silmillä. Aika, jonka olet tuhlannut ruusullesi, tekee siitä niin tärkeän sinulle. Aika, jonka olet tuhlannut ruusullesi. Ihmiset ovat unohtaneet tämän totuuden, mutta älä sinä unohda sitä. Sinun on vastattava aina siitä, mitä olet käsittänyt. Olet vastuussa ruusustasi. Olen vastuussa ruusustani. Hyvää päivää! Hyvää päivää! Hyvää päivää! Mitä sinä teet? Minä laittelen matkustaa 1000 hengen kokkauksiin. Lähetän niitä kuljettavat junat milloin oikealle, milloin vasemmalle. Onko heillä kiire? Mitä he etsivät? He tulevat pitkänkään esitä vielä. Tulevatko he jo takaisin? Eivät ne ole samoja, se on vaihto. Eivätkä he ole tyytyväisiä siellä, missä olivat? Ihminen ei ole koskaan tyytyväinen siellä, missä hän on. Ajovatko he ensimmäisiä matkustajia takaa? Eivät he aina takaa mitään, he nukkua siellä sisällä tai haavoittelevat. Ainoastaan lapset lisittävät nenänsä ikkunoita vasten. Vain lapset tietävät, mitä hakevat. He hukkaavat aikaa räysnuken takia, ja siitä se tulee heille hyvin tärkeäksi. Ja jos se otetaan heiltä pois, niin he itkevät. Lapset ovat onnellisia. Sinä tulit. Sinähän kutsuit minut. Myrkkisi hyvä, oletko varma, että minun tarvitse kärsiä kauan? Sinä et tule tuntemaan mitään. Sinä vain nukahdat. Kotini on liian kaukana. En voi vielä mukanani tätä ruumista. Se on liian raskas. Odota, haluan vielä katsoa maan tähten. En varmaan ikinä palaa tänne. Minua pelottaa. Ei tarvitse pelätä. Tänä yönä on kulunut juuri vuosi siitä, kun olen joutunut tänne tähdelle. Tähdeni tulee olemaan juuri sen paikan yläpuolella, johon viime vuonna putosin. Muistatko? Muistan. Olen todella väsynyt ja pelkään. Voisitko tehdä sen mahdollisimman nopeasti? Rakastan sinua ja uskon sinua. Minäkin rakastan sinua. Hyvää matkaa. Minua nukuttaa. Pikkuprinssi, sain korjata tuolla lentokoneeni. En voi uskoa siihen. Huomenna me lähdemme. Me palaamme kotiin. Miksi keskustelet käärmeiden kanssa? Olen onnellinen, että sait korjattua koneesi. Voit nyt palata kotiin. Minäkin palaan kotiin. Kerää. Ihmettelen, olisiko tällaista valvoistua siitä varten, että jokainen löytäisi omansa. Se, mikä on tärkein, on näkymätön. Tietenkin. Tuohan löysin katsomaan tähtiä. Oma tähteni on liian pieni. En voi näyttää sitä sinulle. Ja se on niin heikko ja niin lapsellinen. Ja kuulet, että kaikki tähdet nauravat sillä. Koska minä asun erässä niistä.
Pikkupriitsi, pikkuystäväiseni, kuinka rakastan sinun nauruasi, mutta en halua, että lähdet. En jätä sinua. Mutta se tulee olemaan kuin hyllätty vanha kuori. En vanhoissa kuorissa ole mitään murheellista. Paikka on tuossa. Anna kun ota pari askelta yksin. Tiedätkö mitä? Ajattelen kukkoa. Olen vastuussa siitä, ja se on niin heikko ja niin lapsen, eikä sillä on 4 piikkiä puolustuteeksi varjoja vastaan. Ja minä jätin sen kotiin aivan yksin.